Täällä on kato rikas ajaa tätä autoa. Mäs nää, kun mulla on ladattuna skinni. Joo. Kunnon vittun Tokyo Drift, mitä helveti. Ei nyt vaan kuoltais tähän driftaukseen. Tässä Tässä on on ovet ovet auki. auki. What the fuck? Watch out! Komsat Tossa näyttää on olevan kyllä. tyhjiä kummatkin. Auto Watch päällä. out. Kyllä tossakin ovet Tulee auki. meille. Saatu. Watch out! Perä. Siinä oli enemmän kuin yksi. Perutin. Ohjattu body. Nice. Toinen vielä. Ei, chill. Tapa tätä. Mulla. Help! Silloin S12 kun on osuttu hyvin. Yläkerta. Nokki. Malmiressi. Missä sä oot, Lims? Alakerta. Missä on vielä? Tässä... Ei oo mitään Missä tietoa. vika Saatko sen bagea ja tapettu? Tulee mulle. Paki mulle. Joo. Thank you. Kuka toi kauempaa on? Siinä anta. Nyt ei täällä lähellä jo. Ei oo takarengasta Vittu ollenkaan. ulkona. Nokki. Ressi. Pake. Help! Ressi. Ei vittu! Joo. Oota, että se oli. Tää oli joku vittu... Tää ei ollu samaa tiimiä. Tää oli joku Siellä eri oli, tiimi, joka... siellä oli tiimi tossa sinisen merkin Niin. kohdalla. Ammuttiin, ne tulee varmaan tänne sieltä. Thank you. Samoin tyyppi. Thank you. Jos se tais kuolla. Just siihen ritkelle tuli joku. Jos niin ritkalla, sieltä veti mut loviksi. Mennään puskessa, tulkaa päälle. Tuli sinne compoundiin. Mä muistan sen. Tää on kattomassa. Nokkanen. Nice. Juu, iso. Onnistu. Onko sulla grippi? Tuo oli Joo, siinä siinä ritkellä oli joo. Vittu mä en oo saanut vieläkään mun tappoa. Se on revattu. Ei vittu, mä saan... No, mä en saanut mitään mutta makea, nyt mä reppusta mä muistan. saan tupateen. Pitäis mä oikeesti? Yksi muuta bensa. Pitäisikö pelata mini Kato DBS? luutti. Se bensa. Auta, siellä. Auto. Meni pellolle. Osuin päähän. Merkki. Tiellä. Mark the vehicle. Tuolla Watch compoundissa out. liikkuu. Mennään mieluummin Mark the hakemaan näitä. location. Joo. Se ajaa Tää tiellä. on ihan umppi kuten. No Ei oo ei Watch tuolla out. helvetin pitkä. Tuu tänne Palle. Meillä on täällä viho. Ajaa täällä näin. Missä sinne siellä on mennään. viho? Mark the Täältä jo. location. Tuollakin jossain on vihoin. Keltaisella jo. Keltaisen. Se kupea, ketä lähti karkuun ajaa tyyliin tänne Aina sit sitten mukana jossain. vielä. Se on siellä oikeet reunaan lähtee ajamaan. Se veti täältä tietä pitkin. Autolla tähän. Tulee teitä päin. En näe. Meitä päin vai? Watch out. Ai god, Ai joo, tossa. mulla. Joo. Ihan mus kiinni. Näkyy. Pysty. Mä vaihdan auton Tää nopea. sillalle luja. Varokaa, siellä on sit muitakin siellä sillalla. Ei vittu, ei vaihdettu näköjään. Kautas mä pelaan hillin kautta. Mun oikealla puolella. Kaksi Ootte vuosia. 2 UAC. Samakin oikean puolella pelaa. Kuinka 2 kauan? UAC mun oikealla puolella. Päässäkään 50 siihen kiinni, mun jos oikealla pystytte. puolella. Törmäkkää niihin. Jäi! Mulla menee yksi täys kanssa. Mulla toinen Aivan vuosi. kaattamassa. Mä menen perässä. Joo. Se kressas. Yritit. Mulla. Päälle vaan Tulkaa päälle, Mä tuun tulkaa päälle. Mä ajan päälle. Lähtee Se karkuun. jatkaa matkaa. Their vehicle is smoking. Jäi! Mä menen luuttuessa, mä tarvitsen pateen. Jaa. Nyt mä ajetaan kaikkien päälle. Mulla vittu No, tärkeys siis pitää Malmi, pelata, tää- eihän me muuta. Ei me ajeta yli, kun me vaan tehdään siitä mitä kuuluisikin vähän.
Mä tuun Pysähdy tuossa. siihen kivelle, ettei älä jää Se siihen. on! Ei vittu, siinä on vihu. Harry Potteri! Osa tässä ranta. Aja vaan, mä voin katsoa. Joo, Mä veiton. Kato. mä Watch katon out! ikkunasta. Siinä on yksi äijä. On ampunut vaan. No Joo, mä menks yläkerta. crashaan. Mä katon, Kato mua, kato palle. Asun siihen. On kova. Nice. Se Sulla on oli se joku. Vika Se on VH. se Se on se vuosi. viivu. Se oli se vika. Vuosin tiimeet. Juu. Oh. Siitä luutti, onko sillä bensaa? Oliks sillä bensaa? Sama kirvetä Ei oo. saman. Kattoko tätä taloja, Mun noita mielestä mä taloja. luuttasin noin ja noissa ei ollut bensaa. Bro, vittu homo! Ota toi vittun buggy pois eeltä. Täällä tapahtuu. Vittun homo. No aja. Vittun Oot paljon vaan joka suora. kerta. Istu sen kuuluu. Onks toi auto... Tää oli joten... Aika Mä varmaan. menen kattoo tää pohjoisen tie jostain. Liian se tämmöt kyyti. Ei pokin kyyti kannata tulla. No, ei mulla Meillä ei oo mä mutka juoksin autoja vaan. nyt. Watch Se out! on vuosi tulee. No, tää- Kuka tulee tää- tähän? Oikea auto. Osun kerran. Toi se sama mitä me ammuttiin aikaan. Palaa jo. Tapuu jo. Älkää menkö liikaa Älä oven pushaa. Kato vaan. Älkää menkö nyt liikaa. Watch out! Älä mene enemmän. Osko se auto? On vihui varmaan tossa. Joo. No ei meillä oo paljon Ei bensaa Me niille. hyydytään ihan tähän hilliin. Katsotaan toi kompsa. Jos siellä on. Ei oo tonne suoraan. Mennään luuttaa nyt. Entä se yläkompaundi, onks se vihua? Tässäkin ei oo ketään. Luutataan se. Ei näytä olevan. Watch out! Luutetaan tää. Pakko saada kannu jostain. Tuolla on Uasi. Kato Mennään jos... hakee se. Uasis päällä. Kato se. Shooting ranga. No ihan siellä plane crashin takaa olemassa. Mitä melkein voisit holdaa jotain tämmöstä tätä sivua, mistä nyt ollaan. Tässä edessä on vihu. Mitä te puhutte? No, Help! Mulla on tässä plane Watch out. crashillakin. Tässä näin. Ja täällä on pagi taaempana. Sori. kaksi ei. Älkää välittäkö muusta, keskittykää vaan näihin vihuihin. Tuo takana Ää, on mä mateilla. kato, jos mä saan kulmaa Mä tästä. oon splitanneena tässä. Se on ihan takana siellä, missä se Älkää jääkö avoimelle. Malmi jää ihan avoimelle. Malmi pois tästä. Malmi! Lähdetään Annetaan hakemaan ulos, lähetään pois. Ihan huono pois. paskakohta topella. Jos kotaus on vielä Me zonalla. voidaan melkein tyyliin venaa Voi seuraavassa. olla sitä STC. Te Pikku. voitte pelaa mieluummin ehkä tota hilliä tosta oikealta. Sitten ei tarvii kun tyyli yksi istua se kompo. Me voidaan katsoa sitä Niille alalla. ei oo zone enää. Takana. Mutta jos te haluatte voittaa tämän pelin, niin teidän pitää tappaa se keltainen, koska sitten saatte tän ritken tästä ja tän hillin. Ne tulee. Watch out! Nyt peruuttaa pagilla. Ylemmäs. Teintää se. 3 äijää. Mä 2 smokkaa pagia, tuolla. 1 kolme. Niitä on 3 äijä. Watch out! Siellä on jossain Niin pidemmän nokattiin. kampoa. 2. Niistä meni yksi nokki. Mikä on joku päällä? Kaksi nokki. Ne kuoli kaikki. Mä menen ajan. Musta tuntuu, Ei että ne kuoli. kuollut, ei kuollut. Yksi on ainakin vielä. Mä otan Kaksi info. vielä. Watch out! Tuolla ampu. No, Joo. Tässä on vika äijä. elossa ei. En tiedä. Siinä kivillä vaan. Joo. Ei oo vika. 2 äijä jäljellä. Tos kivellä kun nakki. Joo. Näistä on vika jäljellä vielä. Tuon puun takana oli. Mä yritän tappaa sitä. Keskittykää nyt siihen. Rismoukkaamaan nyt. Paljon siellä käytän. Tässä on vika äijä. Voit sä katsoa mun? Se on tuon puun takana. Keskittykää näihin, jotka on tullut teidän positioon. Tähän kivelle seuraavaksi. Watch out! Selkä pagi. Jatka. Keskittyminen Watch tänne. out. Keskittyminen Täällä. Malmille. Ei pysty nyt, mä kokonaan salke. Meidän päältäkin tulee. Kolme. Tule päälle. Autamalla. 2 äijää. Help! Kun pitää tappaa. Lovi. Sä lovi. Mihin jäi? 2 Mä äijää. pysähty tohon. Pysähty tonne. Ritke. Onko merkkiä vai? Ei ihan se. Mut se ritkää. Kolmas tulee Tulee siihen buggy kanssa. Mä safe. Perää bugin kaa tässä. En mä pysty tulemaan. Noihan se 3. Monta ajan tässä on? Mulla ei oo smokeja enää. Toi ihan reippaista ja rikkeen takaa. Ne jo tässä. Mulla smokkaa. On. Mulla stepit tässä. Smokkaa meitä, niin mä Watch ressin. out! Salke. Mitä vittu olis Mä en se? pysty. Smokkaa nyt, Savake. Heti jotain naatiolle. Täpseen nyt smoke. Liiku tästä, sut muuten naatitaan. Se smoke. 3 smokkaa. Ota auto mukaan. Thank you. Mun auto on vähän Älä passi. liikaa toi. Täällä Watch out! smokeat. Niin.
Se seläs voi olla edelleen myös. Vehicle is smoking. Iso! Nice. Kivellä vai? Oliko se kivellä? En tiedä. Vai puul? Ei, mä sain jonkun nokkin finottu. Missä se on? Siinä on vielä 2 äijää. Missä Mä se sain yhden lähinnä on? nokkin Onko se tuolla finottu. kivellä vai puulla? Siinä kivellä. Kivellä. Piikka, piikka. Ei. Kivellä. Valmiina Mä aatetaan. odotan kivellä. Ase käteen. Kiven vasen puoli. Toki mä Ammo. Poronetta ihan reippaasti vasemmalla. Pina malta. heillä. Instan. Onks meillä autoja? Liikut zoneen. Lähellä. Okei, mulla. Tulee teet selkää pois. Malmi juoksut zoneen. Smokkaa. Kuoli. Teidän lisäksi 4. 4 Tulee ja... Watch lisää. out. Ei oo mulla Tulee smokia. Malmi, holdaa ylhäältä. Sulla tulee auto vissiin. Joo. Watch Jättää Brone. out. Sulla on hardcoveri. Mene vähän enemmän oikealle, ettei sä pystyt tuolta vasemmalta ampumaan. Heitä, onks sulla kutei? Liikuta vähän vitosia. Mitä kuten? Vitosia. As. Vitosi, mulla on Aivan vähän. selvä. Tulee toinen auto. Ai vittu, ei. Tää on viimeinen tiimi todennäköisesti. Ylös, pysykää kyykys. Nyt jää yli. Se on vika tiimi, kun pystyy ajaa noille reilusti. Se on yksi tiimi teidän lisäksi. Joo. Ottakaa se auto. Se on ihan, se räjähtää. Se oikein ottaa. Tuolla on, Watch out. otetaan tätä randomaatio tonne. Niillä on se ritke, mutta te tarvitte Noin jotain Brone mitä hardcoveria. oltiin työnä. Tai sitten pronetatte vaan. Yksi on se, että otatte hardcoveria ja koetatte haastaa, tai sitten pronetatte ja sneikkaatte tonne. Nyt teidän pitää pohtia, mikä on paras. Sneikkaus sit Noin varmaan, pro- mutta ihan Ai, mitä oikeeta oikeet reunaa on? pitkin. Onks siellä Älä savuja vai juosta. ei? Siellä on Pystyy juoksemaan kivikin tunnissa. tuolla. Dropatkaa ne vitun Pro- reput pronet ja on ihan ruvetkaa oikein. pronettaa. Nyt vaan täytyy. Ei ehdi mun mielestä. Kattokaa On nyt sitä nopea vitun tuonne. ruohoa, että missä te näette niitä. Todennäköisesti ne pomppii yleensä joidenkin puiden takana ja koittaa spotata, niin niitten lähelle ei kannata auto mennä tässä. sitä puun. Mulla on naatteja näistä. Olkaa valmiit siihen, että jos se auto tulee, niin te ootte heti pystyssä. Nyt. Malmi päässä vetää ihan vasentle laitaan. Joo. On noin samat. Joo, nyt se on 3v3. 3v3. Tää oli solo. 3v3. Se tulee autolla päälle. Olkaa valmiit liikkua kyykkyyn. Nyt tulee. Vehicle is smoking. Ihan Jäi! loppu. Jäi! Koustasta vake. Tuo puulla yksi äijä. Nice. Puoja meni nokki. Tossa on yksi. Tossa on yksi vika. Puske. Nice. Kovaa! Awesome. Come on. Siis se on oikein ihan You're the hullu pelaus best. sen jälkeen, että sä menit sinne vitu oikealle. Ihan hullu pelaus. Mä näin kaiken. Ihan crazy. Hyvä peli jätkä.